Koita sinäkin olla syömättä kello 6 jälkeen. Pystytkö siihen? Juuri sinä, katsoja. Pystytkö sinä? Mä oon kyllä sen pystynyt tekemään. No niin, ilta jatkuu mukavasti. Tosta painetaan nappia. Pizzaa ja makkaraa tähän iltaan. Kaikkea se ihmiset vetelee naamariin, että suu valuu suupielistä. Että huhhuh. Onneksi nyt on itse sillä, että ei. Ei voi mitään, kun tulee semmosia oloja, että nyt on vaan syötävä. Yhtäkkiä päässä naksat, että nyt on syötävä, vaikka ei olisi nälkä. Jumalauta, kun vei kielen mennessään, kun näitä söi. Jumankauta. Nää on hyviä. Paksu kirja, muuten se on punainen kirja, kannet on punaiset, valkoisella tekstillä Niilo 22 YouTube-kommentit. Oisko se hienoa lukee? No vittu, ei! Ai, se menis ku kuumille kiville, kun sitä pääsis lukee. Tehdäänkö? No vittu, ei! Ja nyt unboxataan. Jumalauta tää yhdellä kädellä. Perikuleen kun nää on pakattu, vittu kun nää on pakattu. Jumalauta se on pakattu. Vittu pitää käyttää kunnolla väkivaltaa. Ei se tule, ei se muavi tule, ei jumalauta. Noin, tämmönen unboxaus tällä kertaa. Noin, ja katsotaan mitä herkkua meillä on tarjolla tälle päivälle. Älä vittuile. Joo, Ei ole luurankoja kaapissa niin kuin eräillä näyttää olevan niin perkeleesti niitä luurankoja kaapissa, mutta... Onks kellään tällaista? Näyttää luurangolta. Luurankokin. Se jotenkin vaan mua kiinnostaa, niin sen takia niitä mulla on täällä. Mä lähden tästä paskalle. 2 tunnissa tai 4 tunnissa on homma ohi. Vituttaa. Mun mielestä aika paskapussi, eli 1/5 tällekin. TV Mix-pussi on ehkä parempi. Kiitos vielä hyvistä kommenteista. Oli mukava saada kyllä makeet naurut. YouTube on taas muuttunut aivan perseestä. Lopettakaa nyt saatana se kanavan muuttaminen. Se ärsyttää. Joo. Tästä se lähtee sitten, eli... Moi kaikki! Turpa kiinni! Täytyy lähteä. Kirveellä olis töitä, niin saatanasti. Joo, kirveellä olis töitä, niin saatanasti. Mä en vaan ymmärrä, mikä nyt näitä laitteita niin vituttaa, kun ne ei meinaa toimia. Ei vaan toimi. Mä en ymmärrä, mitä näissä laitteissa on vikana, kun kännykät ei toimi. USB-juttu, se on jossakin katkottilassa, ei toimi. Sitten kun käynnistää koneen uudestaan, se pitäisi auttaa. Mutta ei sekään auta, välillä se auttaa, välillä se ei auta. Mistä se johtuu ja miten sen saa korjattua? Ei tapahdu mitään. VMC-playerillä ei toista tota elokuvaa. Täällä se valittaa. Avataan. Äsken oli avataan virhe, nyt virhe.
Sitten avataan virhe. Näin, sitä ei katsella sitten. Näin. Ei sitten katsottu tätä DVDtä, olisi niin hieno halunnut nähdä tän. Täytyy tällä sitten heittää vesilintua tai heittää seinään niin sanotusti. Eli että levyt seinään ja se on siinä. Eli. Ja tällaista nyt kävi näin. Sille ei voi mitään, niin näihin kuvien näihin tunnelmiin. Tää